Tervetuloa tähän meidän tämän kerran Vekaravarkauden viimeiseen Nukketeatteri-esitykseen. Ja meillähän on täällä teemana ollut semmoinen kuin tunteet pelissä. Ja me on käsitelty täällä tunteita. Siellä jo kävittekin vähän katsomassa, siellä oli tunnetaitopeliä tuolla ja älypelejä ja hauskoja pelejä ja kaikki tämmöisiä iloisiin tunteisiin liittyviä asioita. Ja me kohta tuossa lauletaan näistä tunteista, mutta mä haluaisin teiltä ensin kysyä, että minkälaisia tunteita teillä on, mutta vielä ennen sitä mä haluan kysyä, ketäs täällä onkaan paikalla. Minä voin ensin esitellä, että minun nimi on Paula ja sitten täällä on vähän muitakin. Tanja. Sanna. Pauli. Ja tämmöisellä porukalla me vedetään tätä ohjelmaa. Kiva, kun olette paikalla. Mutta nyt mä lasken 3, niin saatte sanoa, ketäs täällä on paikalla. Minkä nimisiä te olette. Vielä tuleekin sieltä joku. Nyt mä lasken 3, niin kaikki sanoo yhteen ääneen oman nimen. Ootteko valmiit? 1, 2, 3. Ihanaa porukkaa täällä. Tervetuloa. Ja nyt mä kysyn vielä teiltä, että minkälaisilla fiiliksillä te olette. Kuka haluaisi näyttää? Haluaisiko Nuppu ekana näyttää? Minkälainen tunne sinulla on nytten? Tälleen Vekara-viikko alkaa olla jo näin pitkällä, niin entäs tänään? Oi, miten kiva. Entäs joku? Haluaako joku muukin näyttää? Mikä fiilis sulla on tällä hetkellä? Haluatko aina näyttää? Juu, semmoinen kiva, hymyilevä, iloinen ilme. Haluaako joku muu? Haluatko sinä näyttää? Joku, jos haluaa vielä. Haluaako joku vielä näyttää? No niin. Entäs mä kysyn joltain aikuiselta? No niin, sanotko sinä? No niin, vau. Tosi kiva juttu. No niin, ja sitten me lauletaan näistä tunteita. Me lauletaan tämmöinen tunnelaulu. Ja siinä käydään tämmöisiä tunteita läpi kuin ilo. Tunteita on monta. Tälleen käydään laulua läpi. Ihmetellään voi hyvää, tavatonta. Ja sitten me mietitään, mille se ilo tuntuu. Mille se ilo tuntuu? Saako se, kun olemme oikein iloisia, niin se saa meidät heilumaan saa. Ja entäs sitten, kun on oikein iloinen mieli, niin onko joku nauranut joskus niin paljon, että vatsassa on kutittanut? Onko? Oletteko nauranut, että vatsaan koskee? On joku nauranut. Se on tosi hyvä tekee, saada joskus nauraa. Mutta itkeekin saa, kun on vähän surullinen mieli tai vähän arka mieli. Joo, siitä me. Ja sitten se voi joskus olla oikein iloisen, saa meidät ihan tanssimaan, eikö niin? Kun ollaan oikein iloisia. Sitten se saa meidät pyörähtelemään. Ja sitten meillä on seuraavana tunteena kiukku. No entäs sitten kiukku? Miltä se kiukku tuntuu? Entäs sitten joskus tuolla, kun tekisi kauheasti mieli karkkia, mutta äiti on sanonut, että ei ole karkkipäivä. Oletko koskaan tehnyt näin? Minä haluan. Äiti sanoi, ei ole karkkipäivä tänään. Sitten se voi olla, että panne ihan hyppimään, mutta kun minä haluan. Joo, noin. Se saa meidät ihan pomppimaan. Entäs suru? Sitten kun meillä on suru, niin se vei vähän meitä kumaraa. Se ei olekaan enää semmoinen riehekas ilova, vähän kumaraa ja saattaa jopa polvista notkistaa. Ja ihan meidät sitten sinne taipumaan, jos me ollaan tuntuu ihan maamme myyneitä niin surullisia. Ja sitten vielä tunne pelko. Onko ketään koskaan pelottanut? Onko ihan pikkusen vaikka? On, Sannaakin vähän. Ja Ainoakin pikkusen. Onko minkälaisia asioita vai haluatko kertoa? Sä pelkät vähän pimeätä. Joo, kyllä. Semmoisia asioita. Joku sanoo päivällä, että pelkää hämähäkkiä ja tämmöisiä asioita. Niin se saa meidät sitten joskus se pimeäkin, jos on, niin saa vähän nopeammin kävelemään ja jopa juoksemaan. Ja sitten ja entäs joku, onko koskaan sua säikäyttänyt niin, että olet ihan säikähtänyt? Eikö se voi vähän jähmettääkin? Tämmöiset asiat tässä laulussa. Ja nyt kaikki noustaan seisomaan ja nyt tullaan mukaan tähän lauluun. Ja mietitään, miltä ne tunteet tuntuu. Nouskaa vaan seisomaan, saatte leikkiä mukaan. Sanna tuolla näyttää teille. Teitä on monta, voi hyvä tavatonta, millekä ilo tuntuu. Se heilumansa vatsassa kutittaa, ilo saa mut tanssimaan. Tunteita on
Seuraavassa näytelmässä meillä seikkaileekin lammas, joka joutuu vähän seikkailuun ja se tapaa siellä kaiken näköisiä eläimiä. Niin pääsette katsoa, eläimetkin voi tuntea tunteita. Onpas tässä mukava paikka. Väsyttää jo vähän, kun ollaan hypelty ja pompittu koko päivä. Levähdetään ja syödään vähän eväitä. Tässä sinulle. Päkä, muistathan, näitä kukkia ei saa syödä. Voi tulla vatsa kipeäksi. Päkä, muista, et sitten karkaile. Levätään nyt. Oletpa sinä kaunis ja iloinen. Minäkin olen iloinen. Oi, kuinka kauniita kukkia täällä on. Oi. Ai niin, mutta Millahan sanoi, ettei näitä kukkia saa syödä. Enpä sitten syökkään. Oi. Mikäs tuolta lentelee? Oi, onpa sinulla kauniit kultavat siivet. Mutta hui, sehän onkin ampiainen ja sillä on myrkkypiikki pyllyssä. Apua, nyt minua alkoi pelottamaan. Apua, se seuraa minua. Apua, apua, mene pois. Apua, voi minua. Apua, sorry, taisin törmätä sinuun. Mitä sinä siinä töytäilet? No kun tuo ampiainen seurasi minua. Minua hieman pelotti. Mutta onneksi sinä pelastit minut. Ai minäkö? Niin. Eihän minusta ole koskaan ikinä milloinkaan ollut kellekään mitään hyötyä. Ei. Oletko sinä murheellinen? Kyllä mä vähän oon. Oi, Arvaa mitä mulle kävi. kerro. Mun isäntä hylkäsi minut Oi. ja sanoi, että ei minusta ole mihinkään. Oi. Mutta sinähän voisit muuttaa meille. Talomme väki on etsinyt aasia ja Milla tykkäisi sinusta kovasti. Ootko mukaan ihan tosissaan? Olen. Lähdetään yhdessä etsimään Millaa. Oi, näetkö nuo ankat tuolla lammessa Joo. uimassa? Minäkin haluan mennä. Mennään äkkiä, tule. Hopati hoi. Oi, miten kauniita ankkoja. Mä oon tulossa kyllä. Oi, tule tänne päin, mennään tänne. Apua, au. Tippuuko sinne veteenkin nyt? Bää. Tule sieltä. Tule, ei oo mitään hätää. Noniin. Ootko kunnossa? Olen. Hyvä. Kiitos, ystävä. Sinä pelastit minun henkeni. Pelastit minut hukkumasta. Katso nyt, miten tärkeä sinä olet. Minä putosin lampeen ja minä ajattelin, että nyt minä hukun. Minä en osaa uida. Ja minun turkkinikin painaa ainakin 100 kiloa. No, mitäpä tuosta. Et sinä nyt kuitenkaan olisi sinne hukkunut. Oi. Mutta No. kieltämättä se kyllä tuntui hyvältä, kun kehuit minua. Oi. Ja sanoit, että minusta oli jotain hyötyä, kun Joo. ei kukaan mua aiemmin ole huomannut. Oi. Ja sanonut, että mä oon tarpeellinen. Oho. Ja sä olit puhunut siitä sinun kodistas. Joo. Ja siitä Millasta. Joo.
Niin missäs ne sitten on? No, oi, huppisakeikka. Minä en tiedä, kun minä olen tässä töytäillyt sinne ja tänne ja minähän olen lammas ja aina eksyksissä. Ja Milla minua aina muutenkin aina paimentaa. Voi ei, minä en tiedä missä minun koti on. Voi ei, apua, Hei, apua. rauhoitu. Okei. Rauhoitu vaan. Ja nyt tuppas tänne, niin mietitään ihan rauhassa Joo. tätä hommaa. Mietitään yhdessä, mitä voidaan tehdä. Hei, nyt minä muistan. Milla on puhunut minulle hyvästä paimenesta Jeesuksesta. Silloin kun on hätä ja murhe, niin Jeesukselta voi pyytää apua. Ai mitenkä muka voi pyytää apua? No, me aina rukoillaan ja hän on sanonut, että Raamatussa lukee niin, että ihmistä ja eläintä Jeesus auttaa. Niin mitenkä muka sit sitä rukoillaan? Milla laittaa aina kädet ristiin ja juttelee ihan tavallisesti. Mutta mehän voisimmekin ihan jutella tässä. Rakas Jeesus, auta, että Milla löytäisi meidät. Ohoja. Olipas ihana levähtää. Taisin ihan nukahtaa. Täkä? Täkä! Missä olet? Voi ei. Taas se on karannut. Ja tietenkin eksynyt. Jeesus auta, että minä löydän Päkän. Täytyy lähteä etsimään. Tässä on Päkän jälkiä. Se on tietenkin leikkinyt perhosten kanssa. Mutta toivottavasti se ei ole syönyt tuota kukkaa. Hei lapset, oletteko nähneet minun lammastani? Näkikö kukaan? Söikö se tuota kukkaa? Tuota? Näkikö kukaan? Onneksi. Näittekö minne suuntaan se meni? Oi, ampiainen. Päkä on varmasti pelännyt. Hei, täällä on toisetkin jäljet. Kenet Päkä on täällä tavannut? Aasin. Täällähän on lampi. Päkä on varmaan pudonnut. Kun on mennyt ankkojen luo, Päkä pitää niin paljon ankoista. Toivottavasti Päkä ei hukkunut. Näkikö kukaan? Ei hukkunut, onneksi. Rakas Päkä, missähän se on? Tuolla! Tuolla, rakas hömppälampaani. Päkä. Mutta kenetkä sinä oletkaan löytänyt? Oi, miten ihanan aasin. Mutta mikäs kyltti täällä on? Siinähän lukee hylätty. Voi ei. Näin ihana aasia, joku on hylännyt. Otetaan kyltti pois. Mutta nythän sinä tarvitset nimen. Niin tarvii. Lapset, onko teillä ehdottaa, mikä annetaan aasille nimeksi? Antakaa mulle nimi. Onko sen nimi Ei, ei oo nimi. Mikä voisi olla mun nimi? Assi. Minä olen Assi. Sehän on hyvä nimi. On. Assi, sinä lähdet meille. Tulkaa. Joo, mennään. Päkä, Assi, tulkaa. Mitä? Mitä minä sanoin? Sinä pääset meille. Sinä tiesit hyvin. Tulkaa.
Tulkaa, tulkaa. Oi, hei Akka, me menemme meille. Hei Perhonen. Tulkaa. Hei kukkaset. Hei Ampparit, me mennään meille. Kiitos. Hyvä. Hyvin jaksatte kuunnella. Tuossa tarinassa, ketkä kaikki kuuli hyvästä paimenesta? Aika moni. Kuka muistaa, mikä oli hyvän paimenen nimi? Siitä haluaako Nuppu vastata? Jeesus. Jeesus on hyvä paimen. Mitä paimen paimentaa? Haluatko siitä sanoa? Lampaita, aivan oikea vastaus. Hyvä. Jos mulla olisi karkkia, niin antaisin sulle karkin. Se oli hyvä vastaus. Lampaita. Raamatussa sanotaan, että hyvä paimen on valmis astumaan väliin, jos asiat menee huonosti. Eli sellainen tilanne, että olisi lammaslauma ja metsästä tulee susi. Susi yrittää syödä lampaat. Niin hyvä paimen astuu väliin ja sanoo niille lampaille, pysykää te siellä, mä pysyn tässä välissä, vaikka muuhun sattuisi jotain. Ja meille on tällainen tilanne käynyt. Meidän paimen, eli Jeesus, on antanut henkensä meidän puolesta, että ne, jotka häneen uskoo, niin saa ikuisen elämän. Näin sanoo Raamattu. Ja toinen juttu, mitä hyvä paimen tekee. Paimen tietää sen lauman, ja paimen tietää myös henkilökohtaisesti jokaisen lampaan nimeltä. Hän tietää montako hiusta lampaalla on. Ja nyt laitetaan silmät kiinni ja kuvitellaan tällainen tilanne. Huomenna, tai me ollaan paimenia, kuvittele, että sä oot paimen. Kello on 20.00 ja huomenna mennään päiväkotiin tai kouluun. Ja nyt sä kilistät kelloa, että sun lammasjoukko tulee nukkumaan. Niitä pitäisi olla 100 ja sä alat laskemaan niiden päitä. Siitä ensimmäisenä tulee Pertti, eli 1. Sitten sä oot laskenut 50, Jaana tulee 50, 98, siinä on Sara, 99, siinä on Hertta. Ja viimeinen, hyvä paimen tietää jokaisen lampaan nimeltä, ja sen muistat, Sanna ei ole näkynyt vielä. Hyvä paimen jättää ne 99 lammasta ja lähtee etsimään, missä se yksi kadonnut lammas on. Ja sitten kun hän löytää sen, hän ottaa sen halaukseen ja kantaa sen kotia. Ja voitte avata silmät. Samalla tavalla Jeesus tuntee meidät jokaisen. Jeesus tietää meidät jokaisen ja tietää, mitä me koetaan. Hän tietää, miten me käydään läpi. Ja sen takia meidän ei tarvitse pelätä sitä, että me kerrotaan Jeesukselle meidän tunteista. Raamattu sanoo, että Jeesus on käynyt samat asiat, mitä mekin ollaan käyty. Ja vielä enemmänkin. Jeesus pystyy lohduttamaan meitä. Hän haluaa lohduttaa meitä, missä ikinä tilanteessa me ollaan. Me saadaan heittää Jeesukselle meidän murheet, meidän huolet, meidän ilot. Ja Jeesus pitää meistä huolta. Näin sanoo Raamattu. Ja se on lupaus meille. Ja me voidaan puhua Jeesukselle niin kuin ystävälle. Ja nyt lauletaan vielä yksi laulu ja sitten mennään leikkimään. Kuka tietää, mitä mulla on kädessä? Mitä nämä on? Ilmapalloja, jalkapalloja, golfpalloja. No, kerropas sä lippispäinen. Pomppupalloja. Osaisit sä hyppiä pomppupallolla? Haluaisitko sä tulla hyppimään seuraavalla laululla? Ei. Mut kuka haluaisi tulla hyppimään hepalla tai pomppupallolla? Aina haluaa tulla. Haluatko sä tulla? Minkä sä haluaisit täältä? Heppa, tässä heppa. Te saatte pallot. Ja me voidaan välillä vaihtaa hyppiöitä tässä laulussa sitten. Tässä laulussa lähtee kengurut hyppimään. Te olette nyt niitä kenguruita. Noustaan me kaikki muutkin seisomaan ja me muutkin voidaan olla kenguruita ilman palloja ja hyppiä vähän niin kuin kengurut hyppii tässä. Tässä hyppii kenguru. Olen mamma suosittu.
aika, hyppään itsekin.